Eli Niko Jonaes on kotihalli ja kotivoitto 3-1 itsellä. Olet varmaan tyytyväinen pelissä. Oma peli ja joukkojen peli on totta kai tyytyväinen, että 2 pistettä. Ja totta kai kun itse tykkää pisteitä tehdä, kun niitä tulee, niin kivahan se on. Miltä tuntuu viime vuoteen verrattuna, kun pelattiin divaria tässä hallissa ja nyt liikaa, niin onko tunnelma samanlainen? No, tietysti jos viime kauden finaaleihin vertaa, niin ei, mutta runkosarjan osalta varmaan oli aika samaa luokkaa. Tänään oli melkoista maalitykitystä, 20 maalia kaiken kaikkiaan pelissä. Miltä se pelaajasta tuntuu sellainen peli? No tietysti pelaajasta se on, tykkää maaleja tehdä ja seurailla, niin se on aina kivaa, mutta valmentajan silmissä ei varmaan niin hirveästi miellyt. Selvä. Otetaan sieltä vastustajan joukkueesta M-tiimistä Mikko Laakso. Mitenkä sinä näit pelin tänään? No ei paljon kyllä mitään järkkää tehdä tästä pelistä. Että oli heikkoa siis mieltä. Missä teillä olisi ollut eniten mielestäsi parannettava? No ei tehty paikoista maaleja ja karvaus ei toimi kyllä yhtään tänään. Helposti vastustaja purkisee. Helpoilla syötöillä ja oltiin ihan unessa oikeastaan koko peli. Minkälaisia ohjeita saitte vaihtoehtiosta valmennuspuolelta pelin aikana? Pitäisi saada vaan omasta pelistä kiinni, mutta sitä ei kyllä löytynyt niin kuin mistään tänään. Steelers kyllä on voitunut tänään. Oliko se teille pelaajille yllätys, kuinka kova Steelers oli täällä kentällä? Kyllä me tiedettiin, että tasainen peli tulee, mutta itse oltiin vaan niin heikkoja tänään, että näytti noin ylivoimaiselta. Selvä. Siirrytään valmennuspuolelle. Aloitetaanko M-tiimin valmentajasta Jarmo Härmä? M-team oli tiputtamassa Steelersia divariin silloin, kun Hämeenlinnan joukkue tippui liigasta divarin puolelle. Nyt vastassa oli hieman toisenlainen joukkue ilmeisesti kuin silloin. Niin, mä en osaa oikein tuohon ottaa kantaa. Varmaan oltiin aika paljon heikompi. Mistä johtui tämmöinen näin suuri ero, mikä tuli kuitenkin liigan osia kyseessä? Jaa, aika vaikea kysymys tämän nopeasti pelin jälkeen. Kaveri oli kaikessa parempi totta kai ja ihan valmennuksesta lähti. Että kyllä tällä hyvää työtä on tehty totta kai, mutta että kyllä meidän kaikki kunnia niin vastustajille totta kai tämän päivän esitystä, mutta kyllä meidän suoritus oli luokaton. Missä teillä eniten on parannettava? No joo, jos 14 päästään niin liiganousia vastaan, niin kyllä se varmaan aika selkeä, että kaikessa. Ja Steelersin päävalmentaja Jussi Sihvonen. Tämä oli nyt ensimmäinen kotiottelu liigassa. Mitenkä kommentoisit sitä? Joo, aloitettiin Oulussa ja silloin fokus kesti 40 minuuttia, johdettiin 2 erän jälkeen ja tapahtui jotain. Ja me paljon puhuttiin siitä, että se pitää se fokus kestää täydet 60 minuuttia, jos meinaa tässä saada pisteitä saada. Ja pisteisiin on tosi tyytyväinen. Sitten tuossa vähän jamoa kompatenkin, niin kyllä se nyt aina hieno saada myöskin M-tiimiltä pisteitä, että se, että varmaan on Suomen yksi parhaiten valmennettuja joukkueita ja vastassa, niin siihen voi olla erityisen tyytyväinen, mutta kyllä se meillä oli tänään silleen, että pelattiin paremmin 60 minuuttia kuin mitä Oulussa, mutta toi ei mulle yllätyksenä tule, että kyllä me maaleja osataan tehdä, että tietysti toi, että valmentajana tämmöinen hurlumhei-peli, missä mennään ja tehdään maaleja paljon toisin paljon, niin ei varmaan ole se ideaalisin. Että kyllä meidän täytyy vähän keksiä tuohon noin, että millä me saadaan se kiima tuohon puolustukseen myöskin. Niin, eli puolustuksessa on parannettava. 6 maalia omiin, ei se nyt ihan mahdoton määrä kuitenkaan salibändissä ole. Ei, mutta kyllä tässä alkukaudesta mennään ja niin kuin Jamukin sanoi, niin kaikessa on parannettavaa, mutta se, että kyllä mä niin kuin sen sanoin tuossa noin, että me ollaan hyvin hyökkäyspäässä, mutta meidän pitää olla parempi vielä puolustuspäässä myöskin. Kävikö mielessä millään tavalla se, että tulisi jonkinlainen romahdus lopussa, niin kuin Oulussa tapahtui tuloksellisesti? Kyllä joo, käsitteli se hyvin ja tietyllä tapaa ei ollut tänään semmoista uhkamomenttia tuossa oikeastaan. Että M-tiimi nosti hyvin karvausta ja oltiin paikotellen kyllä aika pesukoneessa kolmannessa erässä, mutta sen näki niin kuin pelaajan itseluottamuksesta ja siitä, miten ei menty kasaan, vaan nostettiin vähän selkärankaa ylöspäin ennemminkin, niin kyllä tänään näki se, että en usko, että semmoista romahdusta tulee, ja onneksi ei tullutkaan sitten. Sitten vaan kohti uusia koitoksia. Jes, kiitoksia.